Sibyllan ja tämän Victorian nämä fast travelit tädit, Margareta, Birgitta ja Desiree. Loviisan kaupunki on Ruotsin jopa 20 asteen lämpötila. 20 astetta on mitattu sitten etelässä ja lännessä erityisemmin, ja Porissa käytiin jopa 22,5 asteessa. Ja aamulla korkeudella muussa tapauksessa nuo sateet huomenna painottuvat enemmänkin Lapin suunnalle, missä sitten pilvisyyskin on kaikkein runsainta. Mutta iltapäivällä sieltä on perjantai tarjoamassa laajasti nyt meni jotenkin tuo aamu ohi, kesäisen lämpimän päivän. Lämpötila kohoaa tuonne 20 astetta, mutta ei missään lähellä ole sadetta. Paikallisesti nousee jopa tuonne 22 astetta. Ei varmaan sinne 100 virraakin. Tuossa on kuitenkin tuo lämmöntuoma etelävirtaus voimakasta ja painotuvaa näissä lämpötiloissa, mutta oikein mukava kesäinen päivä tulossa. Pohjoisessa jakaudutaan aika lailla ja vähitellen pilvisyys vähenee. Aivan eteläisemmässä osassa Pohjois-Pohjanmaalla